Terve. Pyörtäneitä rupesin niittelemään. Niitto murskaa Elho 240. Murskamme kettinkin ei ole paikallaan, että se pelkästään niittää. Ei ole raskinut sitä oikea murskanta homma. Kaatuhan tuo tälläkin, jäävän näkyisälle nuo pajut ja heinät. Tuhan tiedä haittaako se sitten mitään. Maattuhan ne tuohonkin. Se kelaa murskaa mitä ne käyttää, niin eikö se... Sehän hienontaa nuo melkein näkymättömmin. Niittotähti. Jaha, otettava vielä pikkusen alennus. Melko lämpöinen keli on nyt. Rehu on tehty ja nuo on rehupaaleja. Samoin kuiva heinä meni viimeiset eilen paaliin. Ja eilen aloitin tämän pyörtänyt niittohomma. Aloitin ja yksi terälappu eilen katkesi siinä. Oli kivipyykkiä, näin sitä huomannut. Huomannut siinä, enkä muistanut, että siinä on. Siinä meni yksi terälappu, piti vaihtaa. Yrittää muistella, missä on kivi. Joo, nämä hänen pitää alas vettä. Töyhtö hyypin poika siellä siinä on ollut. Siis töyhtö hyypän. Jokunen tässä lähtenyt ojavoresta juokseen ja yksi meni niin tästä ja ihan meni tuossa rattorin keulan eessä, niin mä kävin kopassa ja se siirin vähän syrjään, että pystyi niittämään. Joo, on se mukavamman näköinen, kun ne vetää sen pois. Siinä on maantie, ei ole vielä tuosta ajanneet tielaatuskaan noita pajuja pois. Aika pitkäksi meni on siinä. Joo, luulisin, että tuolta ne nyt kesällä ajaa nuo, kun siinä on muuten vuoden päästä isompi urakka, niin niillä pitää olla isompi vehe, millä ne niittää. Pitäisikö vähän laskia alemmas? Ihan tuota on tälläkin pärjännyt toistaiseksi nämä niidot. No nähän nostolaitekoneen, niin tavallaan uusi on käytössä. Niin. Pajut pois, kun niitä ei kovin pitkiä saa olla, ne muuta rankassa. Ja leikkaavat tukiin. On se paljon siistimän näköiset ja sitten siellä tuolla ojan penkalla kasvaa aika paljon joutokasvia, niin ne jouttaa kyllä pois. Tämä mä ajan tämän kanavan varren tästä. Ajan vasta viimeksi, kun siinä on viime kesänä perkattu tuosta tuo veto-oja laskee tuohon jokkeen tuosta. Siinä on maapenkka, ne pitäisi käyttää jyrsin perässä ja
jyrsiä sen matalaksi. Se lokaan tuo ja niin sinut tarvitsi lopareitakin kajutus. Kopro jäi pois matkasta, mitä yrittää kännykällä kuvata toisella telellä. Ja kiitos vaan kaikille katsojille, jotka tykkää, että katsoo näitä videoita ja kommenteista. Pyrin kyllä jokaiseen vastaamaan, mitä sen tulee kommentteja. Tuolla lähti pupu tuolla eessä juokseen ojasta. Jokaisen kommenttiin pyrin vastaamaan. Mä oon huomannut, että siinä on joku kommentti saattanut jostain, en tiedä onko tekninen syy vai YouTube mikä lie, niin se on hävennyt, ei ollut enää mihin vastata. Mukava nyt on lukia mitä kommentteja. Semmosta läkiä tulee. Ja sanokaa jos jotakin on mielen päällä, että mitä haluaisit, että minkälaista videota te tekee. Tekkepit, niin tämmösiä nämä konepainotteisia tahtoo mulla olla, kun se on ammatti vähän tämmöstä. Koneella ajua, kun joutuu niille elukolle kesällä hommaamaan nuo rehut ja syksypuolella on puintihommat ja sitten onko tää ympäristö siisti, mistä pyöritään näiden niittua. Talavella on sitten yleensä kaikenlaista mettähommaa. Joku itselle tai sitten jollakin vieralle pienimuotoista hakkuuhommaa. Joo, siinä elho pyörii. Otan nyt seuraavaksi tuosta tämä kanavan penka, missä on vähän maapattia, niin on vähän epätasasta. Mä joudun tässä käyttämään kahta kättä, niin pitää lopettaa tämä video tässä. Mä syksyn päälle käyttäisin jyrsintä ja ajasin tämä laje ja pistäisin siihen sitten heinän siemen. On kans ajettu ojan päälle sitten. Mutta semmoista, niin kiitos kaikille ja päivänjatkot ja heippa.